But what did the maidens who became pillars fear or hope to appease? There are various teachings in Japan about where the afterlife, also known as the netherworld or hereafter, is located. Some teachings say it is above the mountains or across the sea, where others claim it lies underground within the very earth itself. Here on the mountain it is said to lie within the water, implying a close link between water and death. The pillars within the reliquaries would be in a place close to death, but would go on living. Perhaps it was the special reliquaries that allowed them to evade death and continue living, frozen in time. It is thought that perpetuating these pillars allowed those close to death to live longer lives. In a sense, it was believed that proximity to death helped develop a resistance to it. What the fuck, man? Ren. Mitä? Eli tuo teksti, mikä me nyt luettiin, niin se myöskin se tuntui tavallaan viittaavan myöskin näitä muita uskontoja ja rituaaleja, mitä Fatal Frame-sarjassa on nähty. Tässä toi ei näytä kuivuvan nyt yhtään. Mä käytän yhden näistä Purifying Emberseistä. Niin kun jotkut usko, että niinku toisen puolinen oli maassa, niin ne hautas itsensä arkkuihin niinku elossa, ja ne haudattiin maan alle, ja ne siellä niinku soittaa kelloja tai vastaavaa niinku osoittaakseen, että kattokaa, olen valaistunut, olen elossa. Jotkut niinku laitettiin kaiketi niinku meren toiselle puolelle, eli ne laitettiin varmaan veneisiin, mutta koska nämä ihmiset uskoo, että vesi oli se tuon puoleinen, ne laittoi ne tyypit elossa sinne arkkuihin, siinä uskossa, että ne elää siellä ja pitää niinku hyvää onnea ja sun muuta tällaista hyvää elämää yllä, olemalla elossa niissä laatikoissa veden alla. Mutta tyhmäkin ymmärtää, että siihen kuolee. Mutta mikä tässä sitten niinku tämän kirouksen aloitti? Mä veikkaan, että tässä on jonkinlainen kirous tällä vuodella, justiinsa nämä Maiden of Blackwaterit. Koska niin, ei täällä muuten tapahtuisi tällaisia kauheuksia. Että mitä tapahtui? Selvästikään tämän näiden uskonnon harjoitus ei oikein toiminut, missä ne tunkee porukkaa elossa sinne arkkuun ja hautaan. Tai niinku pistää veteen. Tuollaisia erikoisia mestoja. Esim. Toi oli justiinsa se mesta, missä niitä laatikoita oli paljon siellä tunnelissa. Niin se oli semmoinen reliquary, mihin ne laittoi niitä arkkuja, jotta ne niinku on jatkuvasti veden alla ja kosketuksissa kuoleman kanssa, jotta ne ihan vitun hullua, en tiedä. Tossa on filmi ja mä haluan sen. Anna tänne. Anna filmi. Come on. Ei sitten. Miksi tää tökkii näin paljon? Come on. Ren, kävele kunnolla, no niin. The ladder leads up to the attic, just like in the last part of the video. Halutaanko me välttämättä mennä tonne? Voi helvetti. Miksi? Siellä se on. Okei, siinä se on. Kattokaa. Morjes. Ootsahan ok? The ghost left a notebook behind when it disappeared. This looks like a notebook of the folklorist. Could that ghost just now have been... Se näytti, että sillä oli puku, mutta toi jätkä oli ihan fucked. Mitä sille on käynyt? Mount Higami seems to have been both revered and feared as a mountain of death, where only those prepared to die may enter and those who visited were never allowed to leave. Visitors to the mountain had to pass through the shrine to grove at the foot of the mountain, where shrine maidens kept strict watch in allowing only the qualified, that is, the dying, to enter. Today the shrine at this grove had been rebuilt as an inn, whose innkeeper kindly let me borrow records of the time period. The records from the shrine's final year list one individual who was able to leave the mountain alive. Kunihiko Aso, sen kamera obscuran tekijä. After taking his post-mortem photographs, it seems he was invited to the mountain to photograph the maidens. I have heard his research into the hereafter allowed him to develop a special camera.
If I could see these photos of the Shrine Maidens taken with this special camera, I'm certain I could come closer to unraveling the mysteries of Mount Hikami. When invited to the mountain, it is said he was allowed into a house visited only by a select few individuals. If I were invited to the mountain, would I be able to reach this place too? I truly wish I could. Se Aso oli ottanut kuvia niistä Shrine Maideneista, mitkä oli mitä luultavimmin niitä Blackwater Maideneita. Näkikö tämä Keiji Watarai niitten kuvat ja sitä myötä tuli niinku pakkomielteiseksi, vähän niinku Kazuya. Was Dr. Aso somehow involved in this? Mist is pouring into the room. That's not a good sign. I should get out of here. Erittäin hyvä idea. Saanko mä nyt ton filmin? Yes. Nyt ulos. Taidan tietää, kuka on tulossa. Pääseekö tänne huoneeseen vielä? Mä ymmärrän, että meidän pitää lähteä. Joo, okei, okay, hyvä. Sitten lähdetään pois täältä äkkiä. Toivottavasti tässä ei ole vaan semmoinen juttu, että tää talo häviää sumuun. Koska jos tää on talo, mikä on joskus olemassa ja joskus ei, voiko tää hävitä olemasta silloin, kun me ollaan täällä sisällä? Tää kamera on kyllä kinkkinen. Ehkä se rui tulee sieltä perästä. Okei, tää ovi on nyt kiinni. Hyvä. Oi ei. Ah, noni. Voi ei. Mikä sieltä tulee? Kuka toi on? Heikkinen, se on toi Keiji. Watarai. Tulee vihasena päälle. Mitä tää ääni on? Tuo on tosi karmivaa. Rui, mitä jos vähän liikkusit? Wow. Perkele meni ohi. Okei. Okay. Vähän tilaa. Wow. Yes! Hyvä. Rui, nyt ihan oikeesti. Okei, ei osunut. Hyvä. Nyt olisi hyvä saada kunnon. Mitä se tekee? Mitä tuolla on käynyt, kun se taittuu tolleen? Pois täältä. Yes, hyvä. Riittikö se? Äkkiä vähän hivelöidä tuota haamua vähän, niin saadaan tietää, mitä kävi. Tuossa kuvassa se nainen katsoi alaspäin, mutta mun mielestä se kuva, mikä me nähtiin, niin se katsoi kameraa. Elääkö ne niissä kuvissakin? You came for me. Will you end yourself with me?
After all this time. On the way to the summit, I found a photo on a small path lined with spider lilies. The path seemed to head into the forest, but it has become overgrown and is unpassable. Could it lead to that mansion that only the invited can find? It is different from other postmodern photographs. I can only describe it as being beautiful. It had a beauty and a sadness unlike the others I've seen. Was she alive? As soon as I thought how beautiful she was, I was bound. I heard whispers of love from the photograph. They were the words of a curse. Love after death. I must go to that place. My heart has been captivated. Niin että kun se tappaa itsensä ton haamun kanssa, tai se haamu tappaa sen, niin se voisi niinku silloin olla sen kanssa tuon puoleisessa, mutta en selvästikään pidä paikkaansa. No haamut on ihan helvetin vaarallisia, jos ne onnistuu valokuvien avulla houkuttelemaan ihmisiä tonne mettään tappamaan itsensä. Joo, nyt voitais kyllä lähteä, vai mitä mieltä oot, Rui? Onkohan toi Rui sellainen, että jos otat tietysti selfieä, niin se tunkee itsensä siihen sun ja sen kameran väliin. Mitä? Sinä! Miksi? Mitä sä täällä teet? Oi! Yes! Mahtava! Oi, hyvä. Hyvä kombo. Oh god. Voinko mä juosta karkuun? Ahoi. Eikä. Onks mun ihan pakko tapella tätä vastaan? Perse. Wow. Tää on paljon äkäsempi nyt kuin silloin aikaisemmin. Wow. Viiden kombo. No niin, ottaa se lämää. No, anna tulla. Tämähän on se kaveri siis, joka tappone. Tää tyyppi tappone Shrine Maidenit silloin. Niin jahtaako tää haamu edelleenkin niitä paikkoja, missä niillä haamuilla on? Ai, jonkinlainen vaikutus. Herranjestas, miten paljon lämää se teki. Skadam, bitch. Otetaan uusiksi. Yes! Ei riittänyt. Hei Rui, miten menee? What the? Ei oo muuta sanottavaa kuin what the? Hei, mitäs täällä on? Ei mitään. Okei, nyt pois täältä ja äkkiä. Lyökö veto? Perhanaa tän liikkumisen kanssa. Kuten varmaan huomaatte, se on vähän kömpelöä välillä. Mistä suunnasta pääsen ulos? Tuolta. Okei, joo. Mä olin ihan sekaisin, että missä suunnassa mä olen. Haluan mennä tänne siis. Joo, hyvä. Tästä vaan eteenpäin. Vasemmalle ja ulos.
Oo, oh, miksi tässä on toi... Et vittu oo tosissas. Ei. Miksi sä jätä mua rauhaa oikeesti? Hei Rui, kiva kun tulit sieltä. Ei, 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 ei. Oh god. Älä koske. No niin. Hei, ei sun tarvi roikkuu muussa. Voin mä ottaa sitä kuvia muutenkin. Pituiks meni. Osuko? Ei, ei tietenkään. Nyt se toimi, jes! Pien kombo! Eat shit! Rui, please. Liiku sivuun. Please. Wow. Photobomb master. Niin. Per ei oo totta. Nyt se... Joo, nyt se syöksyy totta kai. Noin. Riittikö? Riitti. Hyvä. Jes, päästiin ulos. Siellä oli se yläkerran, siinä oli ne rappuset, me ei olla käyty siellä, mutta mä haluan tuota ulos nyt. Joo, se nähtävästi häviää sumu. Spooky. Linnanmäen kummitusjuna on pelottavampi. 2/5 not even spooky. Oi herra jestas. Oi oi oi. Nonni. Missäs me nyt olla? Missä me muuten olla? Ootas. Sä tosta. Mä en vieläkään osaa ulkoa, että missä suunnassa niin kuin tässä padissa on A, B, Y ja X. Okei, me ollaan... Eli... Tuolla on Unfathomable Forest. Tuolla me ollaan pyöritty nyt ties kuin paljon. Pool of Purification on tuolla. Tuossa on se nukketalo. Ja Womb Cavernit sun muut on tuolla. Tossa oli se kummitustalo, niin me ollaan nyt menty siis tänne junaradan viereen, mikä menee tällä vuorella. Okei, elikkä vähän uusia ympäristöjä nyt. Ei olla tuolla samassa metässä enää. Mä en tykkää, kun täällä on näin paljon sumua. No eiköhän. I guess so. Just what is going on in this mouth? Some spooky shenanigans. Is Mr. Sakaki here on the mountain too? Just like the folklorist. Enough. Hmm, juna. Toimiiks tää vielä? Onks tää jonkinlainen fast travel tavalla? Mä veikkaan, että me päästään tosta aika nopeasti takas tonne vuoren pohjalle. Sitä kautta kotiin.
Kuulehan Rui, mitä hän sanot, jos tota, niin me tultais vaikka päivällä tänne seuraavan kerran, hmm? Renner Rui set out to find the folklorist's house, relying on clues from a video recording. As they passed through the Shrine of Dolls, the white-haired girl from Ren's dreams appeared. She asked why he didn't bring her token, then vanished. Renner Rui arrived at the Veiled House, where they discovered several of Geiji's Watarai's writings and the customs and beliefs surrounding Mount Hikami. They escaped the house only to see it vanish in a thick veil of mist. Damn, se oli pitkä chapteri. Huhhuh. Mä pikkasen tietenkin leikkailen sitä pois, kun oli semmosia turhia hetkiä, mutta nyt mä taidan pitää tauon ja ehkä jatkaa sen jälkeen. Oh my god! Joten, no worries, jatkuu ihan kohta. Ellei mä sitten kuset tätä hommaa jollain tavalla ja seuraavaksi tuttu yli lastovasi tai jotain. Anyhow, morjes, nähdään kohta.